Tervetuloa, minä olen Mamuschki ja tänään meillä on Villa Mamuschkissa arvostelussa ranskalaista konjakkia. Mutta ennen kuin pääsemme konjakkiin, haluaisin esitellä tänään studiossamme mukana arvostelemassa ystäväni, hyvä ystäväni Pavel. Pavel ja minä olimme sjellitovereita, koska jäämme kiinni myytyämme punaisella torilla hassista. No niin, tämän ranskalaisen konjakin nimi on Stalingradin. Se on keitetty automoliispiskovissa. Ja se on keitetty suoraan kuolleen mereen, anteeksi, mustan mereen veteen. Erittäin siivistynyt juoma meillä vienailla. Käydän itselleni hieman lisää vielä. Ja sitten vain sanotaan, että spasiba ja ikisuta. Pavel! Minä lähdän naisiin! Lähtekää te kotiin ja ostakaa paikallisesta maitokaupastanne Stalingradin ja Ranska Import. Hyvää illan jatkoa Villa Mamuschkista.